Kyky kuvitella tulevaa on ihmisille hyvin varhain kehittynyt taito. Mutta mitä muuta me voimme tehdä tällä kuin pelkästään kuvitella? Annammeko tulevien yllättää vai pystymmekö rakentamaan haluamamme tulevaisuuden? No, aina siellä jotain yllätyksiä vastaan tulee, mutta osa yllätyksistä paljastaa itsensä toisille paljon myöhemmin kuin sellaisille, jotka ovat osanneet tulkita ennusmerkkejä ja erityisesti reagoida näihin. Toisaalta myös oma tavoitteellinen toiminta ohjaa kohti tiettyä haluttua tulevaisuutta. Jyväskylän yliopiston EMPA-ohjelman tulevaisuuden liiketoimintaympäristö käynnistyy jälleen ensi viikolla. Ja tuolla kurssilla tarkastelemme juuri näitä asioita. Miten tarkkailla ja havainnoida ympäristön muutossignaaleja ja miten rakentaa omalle organisaatiolle polku kohti tavoitteellista tulevaisuutta. Tätäkin videota voidaan pitää merkittävänä tapahtumana niille, joita se koskee ja jotka sen ovat sattuneet näkemään. Paljastan nimittäin erään tehtävän teemat, joita tulemme kurssin aikana käsittelemään. Ne tulevat tässä. Teemat ovat hieman erikoisia ja se on tarkoituskin. Näitä teemoja ei myöskään selitetä sen enempää, vaan jokainen voi tulkita niitä haluamallaan tavalla. Tämä kyseinen tehtävä on trendspotting, trendien metsästystä, ja samaa voi kuka tahansa kokeilla ja mielellään jonkun kaverin kanssa. Millaisia ilmiöitä ja muutoksen merkkejä jostakin näistä asioista on löydettävissä ja mitä niistä voisi päätellä?